Nyt kyllä mopovideoitakaan nyt tähän Joren erikoisia. Eli näitä, porkanalerkkiä. Vitu hyviä. Oho, vittu kun tulee taas. Salaattikastiketta. Caesar salaattikastike. Kakkaravusalaattia. Hirveesti kyllä, tämä maistuu, tämä on helvetin hyvää. Sitten se joka letulle tuollainen palanen. Ja äsken mä maistoin, tää oli hyvää. En tiedä sitten minkälainen on tää makuyhdistelmä, kun näistä kaikista laittaa tällainen sörsseli, mutta syödä aion. Veikkaan, että on heille veti hyvä. Ei täällä olla niin ronkeleita. Hyvää on toi kakkaravusalaatti. Mutta sellaisia kokkiohjelmia taas, tällä kertaa.